Tsaukkista vaan kaikille, se on Tipe ja tässä on sitten mun lopullinen tulos. Tänään sitten lähtee maisteluun. Pidin tuossa jääkaapissa tämän viikon, koska halusin, että tämä kirkastuisi ja kaikki sakka olisi täällä pohjalla, ei olisi niin pilvimäinen. Ja kyllä tästä näkee hiukan kyllä läpi. Ja miksi mä laitoin tähän maljaan tämän suodattimen, tämmösen näin. Kato, ettei tuu mitään sakanpaloja tuohon juomaan sekaan, mutta maistuu kamalalle. Hyvä tuoksu lähtee. Sitten vaan testi. Laittaa pikkasen vielä. Ihmeellinen omenamainen tuoksu. Eksoottisen makusta. Täytyy myöntää. Tässä on omenarpeelle täysmehua tästä tiivisteestä valmistettua täysmehua ja C-vitaminoitu. Ja täytyy kyllä sanoa, että onnistunut lopputulos. Ja prosentteja tässä on ainakin 2 desi eestä sokeria ja sitten 2/3 pussia hiivaa. Ja sitten pieni juttu tähän, että mitä mä lähdin kokeilemaan, mistä en tee blogia yhtään, on tuo tuoreporistetusta omenamehusta valmistettu kotiviini. Niin siinä kävi silleen tuossa tiistaina, kun jätin tekeytymään seuraavana aamuna katoin, niin siellä alkoi paljon niin sanotusti luonnollisemmin käymään. Eli siinä rupesi hiilidioksidia tulemaan paljon enemmän, koska se on johtuu varmaan omenoiden sesongista, kaudesta ja laadusta. Niin siinä sitten ilmapallokin on siinä ihan pystyssä nyt puhaltaa kaikki nuo hiilidioksidit pois eikä ilma mene takaisin, niin nyt tässä ensi viikolla tai 2 viikon päästä se olisi niin kuin valmista lapottavaksi ja laitetaan sen tuohon mehupurkkiin tällaiseen näin. Sitten se on niinku valmistaa juotavaa sitten seuraavalle kerralle. Ja tehdään pieni ekstra juttu, että kokeillaan tätä viiniä kokiksen kanssa, millaista on. Tos hiuko. Katsotaan, muuttuuko maku tässä yhtään vai onko se samalla niinku vadelma viinillä. Katsotaan. Ei tuonut minkälaista yhtä lempeätä tunnetta, kuten se vadelmaviini, mutta ainakin lantrinkina menee. Ja tämä oli niin sanotusti 4/5. Tämä prosessi. Ja vielä semmoinen juttu, että tilatkaa mun kanava ja seuratkaa mun Instagramissa. Ja mä ajattelin Twitchikin tehdä jossain vaiheessa striimiä piirtämisestä. Ajattelin piirtää jotain logoja ja sun muuta. Ja otakseekin voi laittaa tuosta striimistä kommentteihin, että mitä voisi striimata seuraavaksi. Ja tässä. Mä olen Tipe ja se on moi.